Suomen neljänneksi vanhin kaupunki, nyt 550-vuotisjuhliaa viettävä Naantali, on kasvanut pirkittalaisluostarin perintöön 1400-luvulta. Luostari kuitenkin paloi, kaupunki kuihtui, mutta Pietari Brahe vahvisti Naantalin kaupunkioikeudet uudelleen vuonna 1642. Armon Laakson eli Naantalin suosituin nähtävyys on ollut tähän kesään ja Muumimaan avautumiseen saakka Kultaranta, tasavallan presidentin kesäasunto vuodesta 1920. Kaikki Suomen presidentit ovat siis olleet Kultarannan isäntinä, tosin perin vaihtelevalla kiinnostuksella. Kultaranta on 55 hehtaarin alue meren rannalla, luonnon metsästä avomaa viljelyksiin ja suureen Versailles-tyyppiseen puistoon. Alueen näkyvin tunnusmerkki on arkkitehti Lars Sonkin piirtämä, vuosina 1913-1916 rakennettu 19 huoneen komea graniittilinna. Alfred Cordelin rakensi tämän linnan vapaa-ajan asunnokseen. Hänellä oli muuta omaisuutta paljon paremmin tuottavaa. Hän sai surmansa keväällä 1917 semmoisessa Mommilan kahakassa, joka tapahtui erään hänen omistamansa suuren maatilan läheisyydessä. Hänen mukanansa silloin oli myös hänen asianajansa Risto Ryti. Cordelinilla oli jälkisäädös, jonka mukaan tämä Kultarannan tila lankesi Turun yliopistoseuralle. Turun yliopistoseuraa ei ollut silloin vielä perustettu. Sen jälkeen tehtiin vaihtokauppa niin, että valtio sai tämän. Valtio luovutti Turussa omistamansa Iso-Heikkilän tilan ensin Turun yliopistolle, joka sitten luovutti sen kaupungille sitä vastaan, että kaupunki sitoutui ylläpitämään muistaakseni 6 professuuria. Kun minä olin 50-luvulla Turussa kunnallispolitiikassa, siellä vielä valitettiin sitä, että siitä tuli aika kallis tilankauppa, että professorien palkat olivat sillä tavalla nousseet. Tälle saarelle ei ollut silloin siltaa. Tänne kuljettiin pääasiassa meritse, talvella jään ylitse. Ja tuossa, missä nyt on nuo sillat, siinä vaiheella oli lautta tai lossi. Kun Ståhlberg tuli tänne, niin hän tuli junalla Turkuun, jossa oli aikamoiset juhlallisuudet, ja sieltä sitten laivalla tänne. Ståhlberg viihtyi merellä. Esther Ståhlberg muistelmissaan kertoo vapaa-ajan vietosta täällä Kultarannassa ja kertoo myös siitä, kuinka hänet suljettiin pois miehensä aikuistuneiden aikaisemmasta avioliitosta olevien lasten vapaa-ajan vietosta, jotka silloisen adjutantin seurassa hyvin viihtyivät. Relander sairasteli paljon ja hän asuikin tuolla Munkkimäessä senkin takia, että ilmeisesti tämä ei ollut oikein asuttavassa kunnossa. Täällä tehtiin 20-luvulla hyvin perusteellinen remontti, ja kun tähän alun alkaen oli suunniteltu kattopuutarha, niin senkin takia oli tullut hyvin vaikeat rakenteet. Kuulemma, kun sisältä otettiin rakenteita irti, niin todettiin, että pruuki oli vielä kosteata, märkää. Eli mahdollisesti oli merivettä käytetty pruukin teossa. Mutta silloin tämä ilmeisesti suurin piirtein semmoiseen asuttavan kuntoon tuli, kun se on tällä hetkellä. Ja Kultarannan linnahan on rakennettu harmaasta graniitista, jossa kivet ovat ilmeisesti muualla kaikessa oleellisessa tulleet jo etukäteen hakatuksi tai tällä paikalla lopullisesti valmistetuksi. Mutta sitten on tehty täällä paljon penkeryksiä ja portaita. Ja tästä näkyy
tästäkin paikan päältä on otettu tämän tapaista kiveä. Siinä on poraajäljet, on käsillä hakattu. Siis ilmeisesti yksi pitää poraa ja 2 vuoroperään lyö poran päälle. Ja sitten kun saatu reikä, niin kiilaamalla irrotettu. Tämmöisiä jälkiä täällä on aika monessa paikassa, kuinka materiaalia on otettu. Kun Svinhufvud oli presidenttinä, niin tässä oli pelto. Ja Svinhufvudilla rakennettiin tämä pieni rakennus hänen vapaa-ajan harrastusta varten. Hän ampui. Hän oli suojeluskuntavääpeliä ja hän harjoitteli ampumista aina. Tämän rakennelman toinen seinä avautuu niin, että osa avautuu ylöspäin, osa alaspäin. Ja tuolla oli maalit sitten tuolla vastapäisellä kalliolla. Niin nyt tämä on muussa tarkoituksessa, niin kuin näkyy, täällä on polkupyörää, mutta tuossa nurkassa näkyy vielä kivääriteline. Että tässä olivat ase ja ilmeisesti tämä oli sitten lukittuna silloin, kun tätä ei tarvittu. Ja tässä näkyy nämä tukiraudat, että tuo saatiin käännetyksi tuonne ylös ja tuetuksi, jolloin täältä voitiin sadesäälläkin ampua. Mennään sitten tuohon suuntaan. Kyöstikallio olisi kesällä 1940 halunnut tämän nurmikon istutettavan heinälle, mutta puutarhuri vastusti ankarasti ja niin se pysyi nurmikkona. Ryti olisi halunnut vaihtaa Kultarannan pois. Hän olisi halunnut, että valtio olisi hankkinut vanha-ajan kartanon Hämeenlinnan liepeiltä tähän tarkoitukseen, ja tämä olisi sitten luovutettu johonkin muuhun tarkoitukseen. Mutta joidenkuiden väärinkäsitysten johdosta se oli ehditty antaa lupaa, että se vanha-ajan kartano myytiin saksalaisille asetehtaille Staugille. Ja niinpä sitten sodan jälkeen se meni saksalaisena omaisuutena Neuvostoliiton omistukseen ja Neuvostoliiton luovutti se sitten Sirola-opistolle, jonka hallussa se on ollut sen jälkeen. Että se ilmeisesti Rytillä ei ollut kovin paljon harrastusta Kultarannan suhteen eikä tieto yöpyykö hän täällä. Mannerheimista ei myöskään ole tietoa, oliko hän täällä yhtään yötä. Mutta tuossa on semmoinen punatammi, joka istutettiin 30-luvulla, jonka Viron silloinen presidentti Rigi Vanöön-Päts ilmeisesti toi. Ja viimeksi, kun oli erittäin ankara talvi 1987, niin näytti siltä, että se oli kuollut. Siihen ei tullut lehtiä vielä kesäkuussa ja taisi olla, että ei tullut vielä heinäkuussakaan. Mutta sitten siihen tuli kuitenkin syksyä vasten lehdet ja sen kasvaa, viihtyy komeasti niin kuin näkyy. Se on mahdollista, että ettei se luonnossa missään tapauksessa selviytyisi Suomessa. Mutta nämä olosuhteetkin eivät ole kovin edullisia. Edellinen ylipuutarha oli sitä mieltä, että Kultaranta on vallan väärässä paikassa. Tämä on liian alhaalla, tämä puisto, liian lähellä merta ja pikemminkin pohjoiseen viettävää. Niin, että tämän puutarhan ylläpito on aina ollut ilmeisesti suuren työn takana. Monta ensimmäistä vuotta, kun me olemme täällä kesää viettäneet, niin voisi sanoa, että säännöllisesti aina ylipuutarhuri siinä vähän ennen tänne muuttoa on ollut henkisen romahduksen partaalla
kun jotain suuria katastrofeja oli tapahtunut talvella tai kesällä, että saatiin tämä jollain tavalla siedettävään kuntoon ennen varsinaista sesonkin alkua. Kultarantahan on edelleenkin kauppapuutarha myös sillä tavalla, että täältä myydään tuotteita. Täällä on kesällä harjoittelijoita ja maassa on ilmeisesti hyvin vähän sellaisia paikkoja, joissa näihin tämän tapaisiin töihin voidaan saada käytännön harjoitusta. Paasityön aikana vielä ja Kekkosen ajan alussa täällä harjoitettiin myös maataloutta. Mutta sitten tuli peltopaketti-aika ja pellot kylvettiin metsille. Tuolla takana näkyy tuo männikkö. Se on entisen pellon paikalla, jonka yli siis Svinhufvud ampui. Myös tenniskenttä rakennettiin tuonne ja lentopallokenttä vähän ennen meidän tänne muuttoa oli rakennettu tuonne. Sitä aikaisemmin ainakin tenniskenttä, ehkä lentopallokenttä oli tässä lähempänä linnaa. Paasikivi asui täällä jo pääministerinä ollessansa. Mannerheim presidenttinä vietti pitkiä aikoja ulkomailla. Paasikivi viihtyi selvästi täällä. Hän viihtyi hyvävauhtisesta autolla-ajosta. Hän kiitti kuljettajaa, jos tänne oli nopeasti tultu. Jos tämänkin päivän teitä ajatellaan ja niitä nopeuksia, mitä nykyään saavutetaan, niin hyvin nopeasti, hyvin suurella vauhdilla tänne on tultu. Hän kylpi paljon Naantalissa ja kylpi usein aika pitkään syksyyn, niin kuin hänen päiväkirjamerkinnöistänsä käy selville. Hän otti ilmeisesti savikylpyjä. Hän viihtyi myös, hän mielellään söi ulkona. Entinen nyt eläkkeellä oleva hovimestari Blomqvist kertoi, että hän tuossa alaparvekkeella söi palttoa päällä, jos oli kylmä. Ja silloin kävijät saivat tulla aika lähelle tänne niin, että kuulemma tähän tasolle asti ihmiset voivat tulla. Että sanot, että joskus ihmiset katsoivat tässä, kun Paasikivi söi tuolla. Minä kerran kävin täällä 50-luvulla. Oli ruotsalaisia vieraita ja lippu oli sankossa ja Paasikivi oli täällä ja me pääsimme tuon nurkan taakse asti tulemaan. Nyt viimeksi hän on järjestelyt ollut semmoisia, että itse tälle mäelle asti kävijät eivät saa tulla, vaan Kultarannan muihin osiin. Urho Kekkonenhan on ollut tämän linnan pitkäaikaisin asukas. Hän viihtyi kovasti merellä ja kalassa. Hänen aikanansa rakennettiin niin sanottu saarisauna, jota vielä käymme katsomassa. Sinä aikana venevaja paloi ja maisema muuttui siltä osin. Erikoisesti viime vuosinansa Kekkonen viihtyi paljon tuolla Hootskjärin Inian saaristossa. Hän oli paljon päiviä siellä, että veneellä mentiin ja illalla tultiin tänne takaisin. Niin tämä kenttä oli rakennettu ennen kuin me tänne muutimme. Ja kenttähän oli oikein hyvä. Tähän oli rakennettu tuommoinen metallinen verkkoaita ympärille. Ja se oli rakennettu aivan liian lähelle kenttää ja aivan tarpeettomasti 4 tasolle. Niin että tätä poistettiin sitten
aita tältä puolelta. Jos pallo tuonne menee, niin ei se mene kauas ja usein se valuu sieltä takaisin. Mutta tässä on yksi heikko puoli se, että aurinko joskus kovasti häiritsee peliä. Tietysti aurinko joskus kovasti mukavakin olemassa. Mutta minulla heräsi sitten kysymys siitä, että olisiko tällä alueella toinen paikka, joka sopisi siihen tarkoitukseen paremmin, ja semmoinen kyllä tuolta vähän matkan päästä löytyy. Et jos ensi alkuun ei otettaisi tätä tuulisuojaa kuvaan, koska se on sitten myöhempää tekoa. Se on aika uusi, se oli vasta toissa vuonna, kun se sinne rakennettiin. Minä katsoin toista kentän paikkaa ja kuljeskelin täällä, ja tässä oli tämmöinen niitty. Ja katsoin, että tuolla on metsää, joka nousee korkealla mäellä ja peittää aurinkoa, ja muut on oikein päin tämä kenttä. Ja tätä tasoitettiin sen verran, että tämmöinen kenttä tänne tuli. Ensi alkuun tämä oli kovasti herkkä tuulella. Yleensähän täällä saaristossa iltapäivällä tuulee lounaasta, ja tuolta puhalsi ankarat tuulet välillä sillä tavalla, että jos tällä puolella oli ovelia aloitussyötönantajia, jotka antoivat yläkierteisiä aloituksia, niin ne voivat kiertää tästä verkon ylitse ja tulla täältä verkon takaa saman tien tuulen painamana takaisin. Tämän pulman auttamiseksi istutettiin tuonne ensin poppeleita, jotka näkyvät tuolla verkon takana. Ne kasvaa nopeasti, mutta ei niillä ollut paljon vaikutusta. Mutta sitten noin pari vuotta sitten näin jossain tämmöisiä, muistaakseni jossain jonkun tenniskentän läheisyydessä tämmöistä tuulisuojaa. Ja kun ne rakennettiin tähän ensin koemielessä, pantiin seivästä pystyyn ja ripustettiin niitä tuonne. Todettiin, että tämähän toimii vallan erinomaisesti. Sillä tavalla, että se ei pysäytä kokonaan tuulta, siitä ei aiheutu suurempia pyörteitä, mutta voisi sanoa, että nyt olosuhteet ovat varsin ihanteelliset. Niin meillä oli tässä ensin tuommoiset 1,5 metriä korkeat harvasta verkosta tehdyt aidat. Sitä ajatellen, että kun pallo lähtee juoksemaan, että se menisi mereen asti. Mutta sitten kun rakennettiin tämmöinen tuulisuoja, niin se toimii myös sillä tavalla, että pallo ei tästä kovin kauas karkaa. Ja muualla se ei pysty karkaamaan, siellä on mäkeä. Niin että, kyllä nyt voi sanoa, että ulkokentäksi tämä on ihanteellinen. En tiedä, onko Suomessa parempaa missään. Täällä ei ollut henkilökunnalla erikseen se sauna eikä oikeastaan mitään semmoisia tiloja, joissa voisivat vapaa-aikana kokoontua. Siis erikoisesti ne, jotka tulevat Helsingistä kesäajaksi. Ja ruvettiin suunnittelemaan saunarakennusta, jota tarvittiin myös sen takia, että minulla oli näitä peliporukoita. Ennen kaikkea Raision, Loimun veteraanipelaajia täällä pelaamassa. Niin heitäkin varten alettiin suunnitella sitten saunarakennusta, johon tuli paitsi sauna, oleskelutiloja, niin myös yöpymistiloja joku määrä. Sitä suunniteltiin ensiksi tuonne vähän lähemmäs Pesulaa, mutta minä totesin, että olisi parempi ottaa sitä tänne päin aika lailla omaan rauhaansa. Tässä oli silloin syvät ojat, kun tämä oli entistä peltoa, niin nämä ojat olivat jäljellä. Täytettiin nämä ojat, ja että se avautuu tänne päin. Ja sitten ruvettiin tekemään näitä polkuja, joista tästä näkyy polku tuosta sinne Svinhuvudin ampumakopille ja parkkipaikalle, ja tästä polkua tuonne ylemmälle kentälle.
materiaalia tähän tuli luonnosta aika helposti. Senkin takia, että se urakoitsija, joka tämän rakensi, tästä tulee ylimääräisen materiaalin ajoi tuonne rantaan. Se oli hurja penkka ja sanoivat, että se on niin kuin laiturin kiinnekohta. No eihän semmoista laituria voitu ajatella, joka olisi ollut nyt 2 metriä merenpinnan yläpuolella, niin että me aloimme hajottaa sitä laituria. Ja siitä saatiin sitten monenlaista materiaalia. Mennäänkö katsomaan sitä puolta? Kun tuo uusi saunarakennus valmistui, ja se valmistui ihan ajassansa ja se oli varsin käyttökelpoinen, niin rakennusliike oli tähän rantaan ajanut semmoisen suuren penkan. Ja todettiin, että pois se siitä täytyy saada. Minä sitten järjestin talkoita ja väkeä. Hän tuli, turvamiehiä, autonkuljettajia, veneemiehiä. Ja me purimme sen ja sinne oli upotettu kantojakin. Isommat kivet ajettiin ensiksi tähän sivumalle ja pienemmistä kivistä me rakensimme niitä polkuja tuonne. Ja sitten myöhemmin ne isot kivet upotettiin tuohon betonin sisälle ja rakennettiin tuo kelluva laituri. Ensimmäisenä syksynä myrsky heitti sen tänne, se meni rikki, mutta sen jälkeen se on kyllä kestänyt. Tähän tehtiin hiekkaranta, tuonne pantiin verkko, muovi alle, koska tässä on savipohja, että se pysyy. Ja nyt se on pysynyt aika hyvin puhtaana. No mä ajattelin, että tässä olisi tilaa, voisi ajatella, että henkilökuntakin viettäisi iltaansa, mutta jostain syystä tähän se on se raja mennyt, että ehkä tuolla on vähän hyönteisiäkin, mutta sinne tuon pidemmälle tämä pihapiiri ei ole edennyt. Tämän nurmikon keskellä oli melkoinen kuusi ja minä sanoin, että kuusi pois, kun se kaadettiin, niin sitten kävi selvä, että se oli linnunpesä ja pieniä linnunpoikasia, mikä oli suuri harmi. Mutta tuosta otettiin myös kuusta pois. Se oli paljon tarpeettoman paljon noin kuivaa mäkeä ajatellen, tarpeettoman paljon kuusia ja silloin tuli aurinkoa vähän enemmän. No tässä 80-luvun alussa, kun me olimme tuolla Yhdysvaltain länsirannikolla, näinkö siellä tämmöisellä hobikätillä seilattiin ja minä tuommoinen vene minullakin pitää olla. Ja semmoinen sitten hankittiin, sillä minä olen täällä aika lailla purjehtinut. Tuuli tulee tuolta luonnonmaan ylitte. Niin, että mä ajattelin, mä tässä edestakaisin tässä suurin sivutuulessa. Niin siinä ei tarvitse välttämättä ajaa pitkiä matkoja ollenkaan. No niin, lähdetään sitten. Sinne Kaislikon reunaan. Silloin kun on lämmin ilma ja lämmin vesi niin, että ei ole väliä, vaikka vähän uimaankin joutuu, niin sillä on mukava lähteä. Yleensä tässä joutuu sitten lähtemään vasta tuuleen. Täytyy katsoa kummasta reunasta lähteä, jos haluaa ilman vetoapua. Tänne on helppo tulla myötätuuleen, nostaa kelit ylös ja avaa nuo peräisimmät lukituksesta, niin komiasti se tulee tänne.
lähdette teidän ohitse, kun lähdettiin tuulen alapuolelta, niin sen verran te pysäytti sen tuulen, että siinä oli semmoisia pyörteitä. Ja te oli tämän, ne on tehty niin heikoksi. Oli niin tää on hyvin semmoinen normaali tuuli täällä, tämmönen lounaistuuli. Ja kun se tulee tuolta luonnonmaan ylitse, niin se luonnonmaan maisema muotoilee sitä tuulta sillä tavalla, niin kuin tässä tulee myös laakso. Laaksosta tulee semmoinen pitkälti tuonne semmoinen vahva virtaus. Ja sitten noiden kallioiden kohdalla tulee tämmöisiä pyörteitä. Kerrotaan, ettei Helsingistä eikä muualta yleensä tulla tuonne Turun ja tänne Airistolle purjehykilpailuihin, koska paikalliset tuntee joka pyörteen. Kyllä tällä tyypillä on maailmanennätys 23 solmua, mutta sanon, että mä voin kehua, että 18 mä olen mennyt sinne. Eikö se hirtanutkaan? Ei vielä. Ei vielä. Onhan vereitä tullut. Nurin menty. Se kuuluu tähän oikeastaan asiaan, että mennään. Että silloin tällöin tapahtuu nurinmenoja, koska siinähän tavoitellaan myös semmoisia efektejä, jotka liian pitkälle kehitettynä johtaa sitten, että mennään nurin. Tämä sauna rakennettiin tähän Urho Kekkosen aikana teollisuuden toimesta ja heidän rahoittamanansa. Tänne rakennettiin tuommoinen penkka, joka oli ensin hyvin massiivinen koko matkaltansa, mutta sitten vesiviranomaiset vaativat, että siihen piti tehdä kuitenkin aukko. Se on tehty kyllä kovin peräti raskaasti. Tässähän näkyy tämän hetken tilanne. Tuolla on lokilla 2 poikasta, nyt taisivat juuri mennä vähän piilon puolelle. Mutta niin kuin nytkin näkyy, kun on lounaistuuli, niin tämä sauna avautuu länteen. Tämä on selvästi tämmöinen illanvieton tai ilta-aurinkoa varten tarkoitettu. Ja tästä ei ollut ensin alkuun oikein pääsyäkään tuonne saareen niin, että me rakensimme ensin talkoilla tuommoisen tasanteen ja sen jälkeen vielä seuraavana vuonna tuommoinen edelleen laajempi tasante, josta pääsee myös sitten uimaan. Ja siinä voidaan siinä voidaan ottaa aurinkoa esimerkiksi ja siinä voidaan järjestää esimerkiksi tarjoilua, jos niin tarvitaan. Nyt meillä on hanke menossa tuolla nurkan takana. Mä ajattelin, että pitäisi olla joku paikka myös etelän suuntaan, lähempänä merentasoa. Tarkoitus on nyt ensiksi, että tästä otettaisiin kaidetta poikki. Ja tässä konemestari Pyykkö on tehnyt tämmöiset tilapäiset tikapuut nyt, että päästään tästä alas. Tarkoitus olisi noilla kivillä täyttää tuota aluetta, koska tuolta talon takaa tulee toinen tämmöinen käytävä. Sieltä voidaan myös saada kulku tähän. Ja tarkoitus, että tähän tulisi, että Santa ajetaan myöhemmin talkoovoimilla tuonne. Ja tuossa on jo tuommoiset kiinnikkeet valmiina ja laitettuna, että siitä laitettaisiin kelluva laituri tuonne ulospäin. Siinä on verrattain syvää muutaman metrin päässä. Niin että tähän kello on nyt vähän yli 3 ja aurinko paistaa tähän mukavasti. Ehkä se vaatisi jonkun tuulensuojan vielä tänne altapäin, tänne lännen suuntaan.
niin siinä olisi vähän vilpoisemmallakin ilmalla mahdollisuus olla. Tuo alusta kans, niin se ihan näön takiakin, niin tarvitsisi siihen laittaa kans semmoinen. Niin, siinä voi ihan kankaskin käydä kesäaikana. Aivan. Niin tässä on myös se pulma, että täytyy ajatella jäitä. Niin. Että esimerkiksi kun tähän tehdään nyt sitten tarkoitus tehdä tämmöinen leveät portaat ja verrattain leveät voivat portaat ja verrattain leveät porrasaskelmat, niin se oli sitten semmoinen, että se otettaisiin talveksi pois. Joo. Että kesän mittaan nähdään sitten kuinka edistetään. Niin tässähän näkyy tämä tila. Että tämä on osoittautunut kyllä hyvin käyttökelpoiseksi. Tuolla on yksi semmoinen mystinen juttu vielä. Tuolla on joskus tehty iso reikä ja iso paukku. Mennään vielä katsomaan. Ei sillä ole mitään löytynyt selitystä. Tätähän se on, kun me tulemme tänne kesäkuun lopussa, niin täällä on vuokralaiset paikalla. Että täällä on jo pesiä monessa paikassa ja poikalliset kehittymässä. Tässä on vähän tämmöinen mystinen louhos. Tässä on joskus porattu syvä reikä. Monta metriä syvää. Ja se on poikkileikkaukselta kolmiomainen. Mutta kuulemma tuolta alempaa se on pyöreä. Ja sitten se on myös yhdellä suurella paukulla. Siis ainoa selitys tässä nyt on, että siitä on ajateltu ottaa rakennuskiveä. Nyt voisi sanoa vaan, että se on hyvin erikoinen. Kesken jääneen työn jäte. Mutta että kuinka tämmöinen reikä on silloin tehty. Se on ainakin pitänyt olla 5 metriä pitkä pora. Sitä on pitänyt 3 miehen hakata vuoron perään. Tai sitten todennäköisesti on pitänyt olla monta poraa. Aina sitä mukaan, kun on hakattu, on pidempi ja pidempi pora. Mutta ei kukaan tiedä mitään selitystä, kuinka tämmöinen on syntynyt ja mihin tarkoitukseen se on tehty. Se mukava silloin seilata, kun on tämmöinen ilma.